Luen näin. Joo. No niin. Eli olen onnistunut löytämään tätä kirjamessulta kirjailija Sari Peltoniemen ja hän on lupautunut kertoa meille hiukan syksyn uutuuskirjastaan. Kirja on nuorten romaani, sen nimi on Suomi. Se edustaa lievästi sellaista fantasian alalle, joka on vaihtoehtohistoria. Eli se sijoittuu maailmaan, joka paljossa muistuttaa meidän omaamme, mutta joka on kuitenkin hieman toisenlainen. Sellaisena punaisena lankana sitä kulkee koko ajan mukana kuitenkin tämmöinen ihan arkinen asia kuin isän ja tyttären välinen suhde. Ja enempää mä en oikeastaan itse sitä kertoa. Kiitos. Sari, onko täällä messulla jotain sellaista erityistä kirjailijaa tai kirjaa tai muuta esiintyjää, jota lukijan näkökulmasta haluaisit nähdä tai tavata? Niitä on täällä ihan liikaa. Tämä on semmoinen paikka, missä käy niin kuin joskus tapaan käydä, että kun on niin kauhean paljon kaikkia, niin ei saa oikein tarttua mihinkään. Että tänään mä nyt varmaan käyn katsomassa joitakin Skifisunnuntain esityksiä, mutta tuskin saan hankkiuduttua sitten oikein muualle. Kiitos Sari tästä pienestä haastattelun pätkästä. Kiitos.